Soita uudestaan. Koita nyt rauhoittua! Silloin meidän televisio. Mitä helkkaria? No, hyvä on. Anna tänne se puhelin. Pakkaa tavaras heti! Persuksiin. Ja pausse täällä sotaisit. Päivää, hauska tutustua. Miksi? Pannaanko rahaa poikimaan? Vorot oli vissiin unohtaneet takapihalle. Taneli! Onko se? Ei voi olla totta. Ismo, kiitos! Oi saakeli tätä elämää! Tiennyt mitä olisin tehnyt, jos en olisi tätä saanut takaisin. Me ollaan pääsemässä niiden jäljille. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Ja netistä semmonen osoite, jossa myytiin just meidän telkkaria. Ja me ollaan melkein varma, että se on viety täältä. Mitä helvetti? Seppo soittikin jo siihen numeroon. Ai jaa. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? Musta mies! Seppo, jos sä oot vaan sekoittanut nyt. Jos sulla oli siinä kännykässä vaan Ismon numero. Eikö Seppo soitti mun kännykästä ja... Mä en tee itsestäni täys pelle. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vasta. Karvanen. Kari. Miten sä oot voinut semmoista tehdä, Ismo? Miten muuten toi kaos tänne löytynyt? Ismo, onks tää totta? No mitä väliä sillä on? Siis onhan teillä 30 euroa. Tämmönen voi olla edes mahdollista. No hei, mitä väliä? Tätä elämää. Lavastitko sä tän murtovarkauden? No, mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Seurakunnalta. Terveisiä. Hautojen hoitomaksut oli erääntymässä, enkä mä tiennyt, miten muutenkaan mä olisin ne hoitanut. Me otettiin sinut tänne sillä eholla, että sä et enää pelaa. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Mulla on velkoja. Käsittäkää nyt, että mä rakastan sua. Mitä Ismo on pelannut? Uhkapelejä? Asia on niin, että Ismo on pelannut kaikki asuntonsa, työpaikkansa, rahansa. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Ja sitä paitsi vielä varastaakin. Ja mä ajattelen ripästä oikein kunnolla ja tappaa. Meidän kellarissa. Seppo ja Ulla. Sun suihkussa. Kyllä se on varastamista. Ai jaha. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. No en. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tuosta pöydältä lehden välistä. Ja se taas ei kuulu sulle. Ole hyvä ja poistu. Naiset ensin. Pakkaa tavaras heti! Ismo, miksi et sä pyytänyt apua? En mä oikein tiedä itsekään, mutta mä ajattelin, että tähän tupaan pitää saada nyt piristystä. Ei missään nimessä. Tää on tarpeeksi kamala ilman poliiseja. Vittu. Pärjäät sä? Ai minä vai? Mulla on tunnollisen työntekijän maine, enkä mitään peliriippuvuutta. Niin on, mutta niistä vaikeuksista se ei voi syyttää ketään muuta kuin paketti hiivaa. Hei hei. Kyllä mä pärjään. Vähän matkaevästä. Kuules tyttö. Haluut sä turpaas? Kiitos teille. Helvetti. Jukka Palmu. Ja anteeksi. Maarit Salin on vanha juoppo.